evankeliumista Johanneksen mukaan, luku 12. Seuraavana päivänä levisi tieto, että Jeesus oli tulossa Jerusalemiin. Ihmiset, joita oli saapunut juhlille suurin joukoin, ottivat palmunoksia ja menivät häntä vastaan huutaen: Hoosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä, Israelin kuningas. Jeesukselle tuotiin aasi ja hän nousi sen selkään, niin kuin on kirjoitettu: Älä pelkää, tytär Sion, sinun kuninkaasi tulee. Hän ratsastaa nuorella aasilla. Opetuslapset eivät vielä tuolloin ymmärtäneet tätä, mutta kun Jeesus oli kirkastettu, he muistivat, että hänestä oli näin kirjoitettu ja että hänelle myös oli tapahtunut niin. Ne, jotka olivat olleet Jeesuksen mukana, kertoivat, miten hän kutsui Lasaruksen haudasta ja herätti hänet kuolleista. Tämän vuoksi kuultuaan, millaisen tunnusteon Jeesus oli tehnyt, ihmiset lähtivät joukolla häntä vastaan. Fariseukset puhuivat keskenään: Näettekö, mikään ei auta, koko maailma juoksee hänen perässään. Niiden joukossa, jotka olivat tulleet juhlille rukoilemaan Jumalaa, oli myös muutamia kreikkalaisia. Nämä tulivat Filippuksen luo, sen joka oli Galilean Betsaidasta, ja sanoivat: Me haluaisimme tavata Jeesuksen. Filippus meni puhumaan asiasta Andreakselle, ja sitten he molemmat menivät Jeesuksen puheille. Jeesus sanoi heille: Hetki on tullut. Ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, totisesti, jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää vain yhdeksi jyväksi, mutta jos se kuolee, se tuottaa runsaan sadon. Voitte istua. Teistä moni varmaan tietää viljanviljelystä enemmän kuin minä. Minä tiedän enemmän perunoista tai potuista, niin kuin meillä sanotaan Savossa. Joku sitä tuolla ihmetteli, että kun tällainen savolaisesti perunoita haukutaan potuiksi. Sellaisia ne murteet on. Murteet ovat rikkaus. Perunan viljelyssä näemme aivan selvästi sen, että miten siemenperunan, kun se laitetaan sinne maahan, ja erityisesti sitten kun kerätään se ylös, niin se siemenperuna on siellä niiden uusien, ihanien, puhtaiden perunoiden välissä mustana ja käpristyneenä. Siemen antoi voimansa. Kuoli niiden muiden perunoiden vuoksi, että ne tuottaisivat satoa. Tästä tapahtumasta Jeesus meille puhuu viljan siemenen muodossa. Israelissa, kun ei peruna kasva. Mutta näin Jeesus aina löyti näitä hyviä maanläheisiä esimerkkejä, että kaikki kansa ymmärtää. Se on niin yksi oleellinen asia, että Jeesuksen sanoma ei ole tarkoitettu vain jollekin tietylle ydinryhmälle tai jollekin salaseuralle, vaan se on tarkoitettu ihan kaikille ihmisille. Ellei vehnän siemen putoa maahan ja hajoa ja kuole, se jää yksin. Eikä siitä tule mitään. Vasta kun tuo siemen hajoaa, syntyy uutta. Se alkaa itää ja varttuu viljaksi, josta jauhetaan jauhoja ja sitten leipää. Leipä on tarkoitettu murrettavaksi, jaettavaksi. Tänäänkin murramme leipää tuossa ehtoollisella. Leipä antaa elämän. Yksin ahmittu leipä, no, se tuo ähkyn ja tylsyyden, maha tulee kipeäksi. Koriin jäänyt leipä sen sijaan kuivuu ja homehtuu. Leipä on tarkoitettu jaettavaksi. Se ei ole minkään arvoinen ilman sitä jakamista. Itsensä likoon laittamisen ja itsensä antamisen kautta syntyy yhteys muihin ihmisiin. Jos laskelmoi kaiken elämässään, niin jää lopulta ihan kaikkea vaille. Jää yksin ja jää tyhjäksi. Se on kylläkin hyvin muodikasta tässä nykymaailmassa. Miettiä vaan, että miten minä itse tästä nyt säästyn ja miten selviän parhaalla tuloksella ja koroilla. Elämä tuo kuitenkin eteemme murtumista ja särkymistä.
ihmissuhteiden ja terveyden särkymistä. Teistä ehkä joku on kokenut sellaista. Luulen, että suurin osa. Särkyminen voi olla kuitenkin joskus siunaukseksi. Kuulostaa vähän rumasti sanotulta, etenkin kun on keskellä sitä murheen aallokkoa. Mutta sen rikkinäisyyden keskeltä tai sen ainakin sen jälkeen voi ymmärtää toisia ihmisiä paremmin ja arvostaa asioita vähän syvemmin. Oppii tuntemaan myötätuntoa ja samaistumista toisten ihmisten asioita ja elämää kohtaan. Toisaalta juuri sen pimeän keskeltä voi löytää lähteen, jonka Jumala sinulle osoittaa. Raamattupiireissä ollaan luettu nyt Haagarin kohtalosta. Ja se on siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Lähellä kuolemaa autiomaassa Haagar rukoili ja itki poikansa puolesta. Ja Jumala kuuli. Jumala vastasi. Ilman sitä pimeää ei Jumalan ääni olisi kuulunut ja elämän lähde löytynyt. Tämä Johanneksen evankeliumin kuvaus Jeesuksen ratsastamisesta voitokkaasti Jerusalemiin on taas hieman erilainen kuin niillä muilla evankelistoilla. Johannes on hyvin tietoinen muista synoptisen evankeliumin kuvauksista ja siksi hän esitteleekin hieman toisenlaisen näkökulman. Korostaa toisenlaista traditiota. Sellaista, mitä ehkä Jeesuksesta aikaisemmin oltu kuultu. Jeesuksen ihmeteot olivat vaaraksi hallitsevalle uskonnolliselle puolueelle. Johannes on hyvin kriittinen juutalaisia kohtaan, vähän liiankin paljon, etenkin sitä eliittiä kohtaan. Ajattelkaa, että koska Lasaruksen henki herättäminen osoitti Jeesuksen kaikkivoipaisuutta, niin he päättivät myös tappaa Lasaruksen, sekin ilmaistaan tuossa Johanneksen evankeliumissa. No nuo palmulehmät, joita tuolla takanakin on, nekään ei ole ihan niin kuin vaan mitä sattuu oksia. Niilläkin oli hyvin poliittinen merkitys. Itse asiassa muissa evankeliumiteksteissä puhutaankin vain oksista, jos tarkasti lukee, mutta Johannes puhuu nimenomaan palmun oksista. Ja siitähän tämä palmusunnuntai on saanut nimensäkin. Palmun oksilla otetaan vastaan nimenomaan kuningas, Israelin kuningas. Ja niillä juhlittiin myöhemmin makkabilaiskirjojen mukaan kansallista vapautusta ja temppelin puhdistusta. Ei siis ihme, että tuo eliitti, juutalainen eliitti vähän hermostui, kun ihmiset otti niitä palmulehviä käsiin. He toteavatkin, että mikään ei auta. Ja ei tietenkään auttanutkaan. Tässähän se seuraus nyt nähdään tänäkin sunnuntaina. Ihmiset, jotka menivät Jeesusta vastaan palmun oksia heiluttaen, juhlivat häntä kansallisena sankarina ja vapauttajana. Johanneksen lisäystä on myös se, että Jeesusta kutsutaan Israelin kuninkaaksi. Myös muissa kohdissa Johanneksella tämä Israelin kuningas tulee hyvin vahvasti esiin. Muun muassa aikaisemmin kuvataan sellaista ruokkimisihmettä, varmaan moni muistaa tämän, kun Jeesus ruokkii 5000 miestä, huom siis vain miehet oli mainittu. Ja sen jälkeen kansa haluaa tehdä Jeesuksesta kuninkaan, mutta Jeesus vetäytyy yksin vuorelle. Tämä kuvataan Johanneksen evankeliumissa luvussa 6. Jeesus on todellakin kuningas, mutta aivan toisenlaisessa merkityksessä kuin häntä tervehtivä kansanjoukko luulee. Jeesuksen kuninkuus rakentuu alhaalta päin, nöyrtymisen ja alentumisen kautta. Myös opetuslapset olivat ymmärtämättömiä. Ennen pääsiäistä, ennen ylösnousemusta heillä ei ollut mitään, ei ollut täyttä ymmärrystä Jeesuksesta. Tämä on myös meidän kohdallamme. Tämä on se pointti tässä meidän omassa opetuslapseudessamme. Jos meille Jeesuksen ylösnousemus, pääsiäisen ihme, kuoleman voitto ei ole totta,
totta, niin me tulkitsemme, katselemme Jeesusta aivan erilaisesta näkökulmasta. Jeesusta on kyllä helppo siteerata hengellisenä opettajana ja eettisenä mestarina. Ja olipa hän, hyviä ajatuksia oli Jeesukselle ja hän kehottaa meitä olemaan niin kuin hyviä ja kilttejä toisillemme. Mutta se ei ole Jeesuksen oikea tulkinta, jos näin voisi sanoa. Vasta usko Jeesuksen sovitustyöhön, ylösnousemukseen, on kaiken perusta. Kirkko ei ole joku museo. Seurakunta ei ole jonkinlainen salaseura, niin kuin sanoin äsken, tai perinneyhdistys, jossa pidämme yllä suomalaista evankelis-luterilaista kirkkotoimintaa, jonkinlaista ajanvietettä sunnuntai-aamuisin. Kaiken perusta on usko Jeesukseen, koko maailman ja iankaikkisen elämän Herrana ja pelastajana. Tuo evankeliumitekstin loppu, minkä tänään luemme, on hieman kummallinen. Itse asiassa kokonaisuudessaan tämä luku on hyvin tärkeä. Se on siis aivan semmoinen ihan niin kuin pääluku melkein koko evankeliumissa. Siinä on paljon asiaa ja mekään emme tänään lukeneet kokonaan sitä. Mutta että se mitä luimme kertoo siitä, kun kreikkalaiset tulivat tavatakseen Jeesuksen. Ja Jeesus jotenkin siihen vaan kummallisesti vastaa äkkiväärään ja aivan niin kuin ei noteeraiskaan noita kreikkalaisia. Mutta itse asiassa se on ihan väärin ajateltu. Hän todellakin noteeraa tämän kreikkalaisten lähestymisen hyvin tarkasti. Kun kreikkalaiset, siis pakanat, lähestyvät Jeesusta, tämä hetki, tämä sanotaanko delegaation saapuminen, sopii juuri siihen teologiaan Jeesuksesta. Eli Jeesus ei kuollut vain Israelin kansan puolesta, vaan kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Hetki on tullut. Kirjoitukset toteutuvat. Kreikkalaisten halua tulla Jeesuksen luo ennakoi kertomuksessa tämä odotuksen täyttyminen. Varsinainen pakanalähetyshän alkaa vasta sitten Paavalin yhteydessä ja hänen toimestaan, mutta tässä tarinassa tämä hetki sovituksen saattamiselle loppuun alkaa juuri tästä huomiosta, että pelastus on tarkoitettu kaikille ja kaikkia varten, minua ja sinuakin varten. Mitä nuo kreikkalaiset haluavat? He sanovat, me haluamme tavata Jeesuksen. Eikö tämä ole kaiken kirkollisen toiminnan ydin, että seurakunnassa saisi tavata Jeesuksen? Ja seurakunta, kirkon tulisi näyttää, missä ja kuka Jeesus on. Tässä on Jeesus. Tässä on evankeliumi. Muuten tämä on pelkkää ajanhukkaa. Haluatko sinä tavata Jeesuksen? Haluatko tavata Jeesuksen tänään, huomenna tai koko loppuikäsi? Tuntea Jeesus. Se on kaiken ydin. Amen. Virvon varvon tuoreeksi terveeksi tulevaksi vuodeksi Jumala sinua siunaa.